No niin, tultiin Korkkekankaalle tänne Valkeakosken taakse. Mulla on sähkö, Tonilla luomu. Nousumetrit ei ehkä tuu ihan tasavertaisesti tänään, mutta ei se mitään. Lähetään, tunnustelee. Joo. Jaha, mennähän katsomaan. Tää on miljakkaan näköistä, mutta kai tää pitoja. Tähän ajolinjat hakusessa vielä. Tonin olla kärjessä välillä ja kokeillaan uudestaan nyt, kun reitti on tuttu. Kun ollaan tähän aikaan vuodesta liikenteessä täällä, niin rinnerata ei ole kasvanut vielä umpeen, niin käydään kokeilemaan. Upea, tässä on havaittavissa pientä heinän kasvua. Jarru kuulostaa hyvältä, tuossa kuljetuksen aikana auto sai melkoisen mutakylmän. Auto kuin polkupyörä siis. On siellä hyppyreitä. Ai, yksi hyppyri on. Sitten taas seuraavan reitin kimppuun. Täällä näytti olevan vähän märkää tuossa varjokohdissa, niin koitetaan mennä sillä niinku järki päässä. Täällä oli vähän tämmöstä. Vähän vielä noi juuret jännittää, mutta ihan ok pito. Joo. No niin, uudestaan reittiin on tutustuttu ja nyt voidaankin mennä sitten niin sanotusti kovaa. Paitsi tässä. Oli kyllä huono toi meikäläisen ajolinjakin ihan tota noin niin lähtökohtaisesti.
luotan nyt sun linjavalintoihin, mä tuun tässä aika peesissä. Oh. Joo. Sinnepä hyvinkin. Okei, on liukas. No vähän meni kaksi pyöräluisua tuossa rinneosuudella. Meitä alaspäin. Se on ihan rollattava. Oikealle. Tän. Hop hop, vähän on hiljaiset vauhdit tähän. Suurena mutaa. Hirveellä plolla. Joo. Se oli semmoinen tutustuminen. No niin, tässä täytyy ottaa kyllä vielä revanssi tästä. Tää oli tosi liukas tää loiva mutka. Se on vähän täältä ulkoa. Tästä näin. Sitten jarrut auki. Ui, toi on hyvä. Hyvä tupla tuolla. Tää oli vähän liposen olosta. Oi, enpä muistanut tota lovea ollenkaan. Se ei ollut kauhean tyylipuhdas suoritus. Onneksi laitoin turhaalarin. Ei haittaa, vaikka vähän räpäroiskuu. Oh. On vähän välipalaa. No niin, se on kauden ensimmäinen visitti Korkeakankaalle taputeltu ja kyllä vaan maistuu. No jätkät väsänyt hienon paikan. Ei mitään, hei. Jatketaan ensi kerralla ja se on moro!